Lähtö hyväksytään sisältä 1 River Capes Royal, rinnalle 3 Dragon ja 4 Perfect Pleasure. 1 River Capes Royal ja 3 Dragon lopulta rinnakkain karteeseen, 4 Perfect Pleasure ottaa johtaman kantaan ja kolmantena kurviin 6 Winter Oak. Karteessa mennään kovaa, kun 3 Dragon hakee johtopaikkaa numerolta 1 River Capes Royal ja onnistuu siinä, kun kaadutaan takasuoralle. Kärki 20 parikymmentä metriä väliä ja sitten 4 Perfect Pleasure ja 6 Winter Oak sisäradalla. Viidentenä sisällä on 2 Game Set Match, avauspuolikas takasuoralla, aikaan 0.97. Toisella ensimmäisenä 5 Stone Isle Texas siellä keskijoukoissa, takanaan toisessa ulkona 11 Kratos KME, sisällä kuudentena on 9 Avariaan, sitten kolmannessa ulkona on 7 Make Me Star, sen taakse nostelemassa 10 GG Boomerang ja porukan hännillä 8 Golda Up to A. 1300 metriä juoksua jäljellä, kuudes lähtö on jälleen kuumakaupin karsinta, kolmas tähän iltaan ja etusuoralle kaarutaan kohteen Toto 6 Vispelin suosikin 3 Dragon komennossa. 1 River Capes Royal sen takana, 4 Perfect Pleasure kolmas sisällä ja sen ulkopuolella toista rataa ensimmäisenä 5 Stone Isle Texas, 16.6 kierroksen tempo, välipuolikkaalla tempo laski 23 vauhteihin, samalla kirikierros käyntiin. Toisessa ulkona 11 Kratos KME, kolmas ulkona 7 Make Me Star ja neljäntenä toista rataa 10 GG Boomerang, viidenteen ulos vaihtaa taustalla 9 Ava Ariana. Neljäs sisällä siellä on 6 Winter Oak, viides sisällä 2 Game Set Match ja kuudentena sisärataa pitkin 8 Golda Up to A. Kohti viimeistä takasuoraa Antti Teivaisen ohjastaman numeron 3 Dragon komennossa 1 River Capes Royal sen takana. 5 Stone Isle Texas toisella ensimmäisenä, kolmas väliaika täyteen ajassa 17.3, toisessa ulkona 11 Kratos KME, kolmas ulkona 7 Make Me Star, neljäs ulkona 10 GG Boomerang ja viidennessä ulkona 9 Ava Ariana. Kirejä ei aloitettu, kun ollaan jo päätöspuolikkaalla. 1 River Capes Royal jatkaa johtavan kannassa ja 4 Perfect Pleasure, kolmas sisällä, neljäs sisällä 6 Winter Oak. 300 metriä karteesta maaliin, 3 Dragon, takana 1 River Capes Royal, toista rataa 5 Stone Isle Texas, toisesta ulkoa saa kirimerkin 11 Kratos KME, johtavan takana on 1 River Capes Royal, pussissa on myös 4 Perfect Pleasure, 3 Dragon hallitsee tilannetta, kun on reilut 100 metriä maaliin, mutta hyvin kiri keskellä, 11 Kratos KME, voittomatsiin ja ykköseksi 11 Kratos KME. 500 metriä 10 minuuttia lähdön 7 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 11 Kratos KME, Esa Holopainen tuloksella 15.9. Kolmannessa kuumakap karsinnassa ja Toto 6 Vispelin kohteessa nähdään jättipaukku. 11 Kratos KME
kirii toisesta ulkoa ykköseksi. Siru Marttila ja Anni Nausitalo omistavat Global Glide AB kasvattaja. Mika Ahlström valmentaa ja Esa Holopainen ohjastaa voiton tuloksella 15,9. Oikein lämpimät onnittelut. Saanut Kratoskoameen uran toinen ja kauden avausvoitto. Kuuma Cup-finaali ravataan tosiaan 9. päivä elokuuta ja sinne lunastaa paikkansa myös numerolla 11 tänään kilpailut Kratos KME. Esa Holopainen vastasi ohjastuksesta ja kyllä tälläkin miehellä aika leveä hymy on ja kyllä tuommoisen upean suorituksen jälkeen saa ollakin. Onnea Esa. Kiitos. Olitko ensinnäkin yllättynyt siitä, että paikalta 11 niin pääsitte noinkin hyvään paikkaan kuin toiseen ulos? No siis mä oon, no tietysti sen suhteen joo, että päästiin hyvään paikkaan siinä ja mutta mä oon oottanut tämän hevosen onnistumista, että täällä on ollut tosi huono tuuri, että tämä on niinku parempi ollut, mitä tuo taulu näyttää. Että tuollakin se vähän häirittynä laukkas jämsässä, että siellä olisi ollut jo aika lähellä varmaa, että nyt onneksi onnistuu, että tämä hevonen pystyy tällaiseen. Ja vastasi pyyntöön kyllä upeasti. Siellä itse asiassa taitaa olla vieläkin vähän virtaa, kun ei meinaa kääntyä tänne suuntaan, mutta naisilla on varmasti hyvin tilanne hallinnassa, niin vastasi ihan upeasti sun pyyntöön. Joo, tuli kyllä tosi. Huomasin jo tuossa, että 150 ennen maalia kyllä, että tämä tulee ohi sitä kärkihevosta ja piti tosi hyvin vauhtisen maaliin saakka. Oliko Esa muutettu mitään? Taulu on vähän sotkunen ja ei mitään häävejä tuloksia, Jämsästä sanoitkin, mutta oliko mitään muutettu? Ei mitään ole muutettu. Kyllä se ihan samalla varustuksella on mennyt ne aikaisemminkin, mutta tosiaan niin kuin mä sanoin, että on ollut huonoa tuuria niissä tarteissa, että se olisi voinut kyllä menestyä jo aikaisemminkin. Parisen viikkoa finaaliin. Minkälaisia ajatuksia se nyt herättää? No ihan hyviä ajatuksia, että ei, miksei tällaisella voi pärjätä, että toivotaan, että tuurit on nyt kääntynyt ja voittotili jatkuu. Onnea Esa, ja joko sinä tai hevosten taustavoimista, niin muistakaa tulla 9. lähdön jälkeen tuonne Parikkokurvin pysäkille. No niin, kiitos. Tulojärjestys 11 Kratos KME, 3 Dragon, 1 River Capes Royal, 11, 3, 1. Vielä kunniakierrokselle Toto Paukun lähdössä 6 järjestänyt Kratos KME, Esa Holopainen. 5 minuuttia samalla esittely. Toto tulokset lähdöstä 6-11 Kratos KME voitti kertoimella 84,07. Sija kertoimet 8-22, 1-22 ja 2-18. Kaksella kerran 60,04. Toto 6-5 pelissä Kratos KME neljänneksi vähiten rastattu peliprosentein 0,5. Kolmen kohteen jälkeen arvo nousee 197,36 €. Toto nelosen lähtöarvo on 165,59. Kratos KME sielläkin 0,6% rastittu. 4 minuuttia nyt aikaa lähdön 7 esittelyyn.